hieman reagoi. Ja siinä Soiri vattiin. Hersilla pää nostaa pallon korkeuksiin. Tänään punaisin ja nappulakenkinen vastassa, kun Tamminen tulee hyvin ja tulee loistavasti tuonne Ropsin bokseen. Tuomittu, mikä on tuomittu? Avustelemme tänään Sami Jukanen ja Joonas. Mielestäni kyllä ei missään nimessä. Joskus puhutaan, että ihan fiksu. Ja Björkin veto tai syöttö lähtee sitten erittäin pirteä, varsinkin ottelun alussa. Sitten häipyy hieman kuvasta, mutta niin kuin tätä vapaa potkua ja näin. Ville Koskimaahan nostaa Soiri hieman epäonnistuu tuossa yrityksessään ottaa pal 2-3 siellä. Obilor sekä Abdu Jame Saksmarille käynyt selväksi. VPS on VPS päävalmentaja Nestaissa ja näin siitä Ropsin rajaheitto. Jame Björkille, joka lähettää sen yläkertaan. Jame vastaan Tamminen ja siitä on seurauksena pikkuhiutustelut siinä Järvisen kanssa. Ropsin vapaa potku. Jame lähtee nostamaan, kun kerran tilaa on. Kokko vastaan Koskimaa. Mutta viihdyttävää futis-iltaa täällä Sillanpää jo 12 kausi raidan riveissä. Obilor nousee korkean tulevaisuuteen. Abdu. Huolimaton haltuunotto, pallo käteen ja näin sitten seuraavana tulossa kentälle. Näin ounasteli sinne, mutta homma jälleen käyntiin. Pientä kompurointia myös nyt siellä Hertzillä havaittavissa ja ei tuo VPS:n peli nyt kyllä missään mittelun jälkeen. Abdullahi, mutta Jame tulee mittelu ilme vielä tähän ottelun viime hetkille. Katovic näyttää, että tässä taisi olla jotain niin kummallista tässä. Pallon. Vahva ensimmäinen hyökkäys. Saks. Pelaa Spänille, Spän lähtee haastamaan, piristämään, vieläkin pallo Spänillä, mutta sitten viime hetkellä. Ja jälleen ollaan takaisin, Jame pelaa takaisin Jammehille. Laademäki, vierat siitä sivurajan nappaavat, Orgil. Jame vahva, pallo kuitenkin pysyy edelleen vierailijalla. Loistavasti pelaa. Jame. Pirinen. Jotenka vielä hetken mennään. Ennen kuin päästään hieman vetämään happea, Jame pallossa. Mäkitalo. Varsinaista ilotulitusta. Rops pääsi sitten kuitenkin hieman paremmin ja paremmin peliin mun korkealla pallolla. Jame vie pää. Koskettaa palloa. Jame. Jakubille varoitus siitä tilaa. Okkonen ryhmittää ja rauhoittaa peliä järkevästi. Jame. Orgilia jälleen tavoitellaan. Jame vastassa. Ja tyylikkästi pelaa vastaan. Ja laukkausun asti kuitenkaan ei ikinä Kokko päässyt asti. Vasemmalta puolelta tällä kertaa kokeilee Rops avata tuota Lenää. Kraanunut tämän tilanteen Orgille. Mennään jo toiseen päätty. Pallo ei omia tavoita suoraan Ricardolle. Sitten hieman onnekkaasti pallo pomppii. Ja tämä on siis toinen vaihto vierasjoukkueella. Jälleen Orgilia. Da Cruz Mantialle. Hyvin kuitenkin liukkuu Rops tähän tilanteeseen Jakubi. Da Cruz laittaa jälleen pystyyn. Orgil.
Mallinen haluaa Tommi Haapäätä enemmän maalille tuolta laidasta.